Viime viikonloppuna moni puolue polkaisi vaalikampanjansa käyntiin risteilyllä, jossa ehdokkaita sparrattiin muun muassa viestinnässä. Poliittisen historian klassikossa Nikkola Machiavelli kirjoittaa silmänpolitiikasta ja kädenpolitiikasta. Tulevina viikkoina tulemme näkemään tätä silmänpolitiikkaa, eli sitä, miltä ehdokkaat haluavat näyttää äänestäjiensä silmissä. Professori Pekka Isotalus ennustaa tällä viikolla julkaistussa Procastin jaksossa, että visuaalinen viestintä, esimerkiksi Instagram, on näiden vaalien juttu. Instassa poliittinen viesti häivytetään filtteröityjen selfieiden taakse. Esimerkkejä löytyy politiikan ylintä johtoa myöten. TikTokissa taas on mahdollisuus tarjota nopeita ja helppoja ratkaisuja vaikeisiin asioihin. Somessa vetävät tunne- ja vastakkainasettelu, eivät fakta ja dialogi. Niitä kuitenkin tarvitaan vaalien jälkeen, kun tehdään sitä kädenpolitiikkaa. Eli sitä, että saadaan yhdessä muiden kanssa maan asiat hoidettua. Hyvää perjantaita!